Tasan viikko sitten Jyväskylässä järjestettiin keskustelutilaisuus tästä kirjasta Äärioikeisto Suomessa. Tilaisuus keskeytyi siihen, kun yhtä ihmistä puukotettiin ilmeisesti sen takia, että tilaisuuteen yritti 3 äärioikeiston jäsentä. Seuraavassa toimittajamme Esko Varho selvittelee, millaista on järjestäytynyt suomalainen äärioikeisto. Jyväskylän puukottaja kuului Suomen vastarintaliike nimiseen uusnatsijärjestöön. Formaatti on kopioitu Ruotsista. Emojärjestö on tämä SMR, Svenska Motståndsrörelsen. Ja heillähän on tämä tavoite suuresta valkoisesta pohjoismaisesta valtakunnasta. Ja aate on ihan puhtaasti kansallissosialismi. Eli tämmöinen rotutietoinen klassinen uusnatsijärjestö. Saman järjestön aktivistit ovat osallistuneet jo useisiin iskuihin viime vuosina. Ensimmäinen näkyvä tapahtuma oli kaasuisku seksuaalivähemmistöjen Helsinki Pride-kulkuetta vastaan vuonna 2010. Näillä henkilöillä, jotka sitä pidätettiin, oli kytkös vastarintaliikkeeseen. Sitten on vaalitoreilla käyty rettelöimässä. Joukko luotiliiveihin pukeutuneita miehiä hyökkäsi puolintapäivin eduskuntavaaliehdokkaiden kimppuun Rotuaarilla järjestetyssä vaalitilaisuudessa. Oulun yliopiston ylioppilaskunnan toimitiloihin on tehty viime yönä polttopulloisku. Ylioppilaskunnan rakennuksen viereiseen aitaan oli kirjoitettu spreimaalilla uhkausviesti, joka oli suunnattu ylioppilaskunnan homojen oikeuksia koskevaa kannanottoa vastaan. Eilen tehdyn kaasusummutin hyökkäyksen tekijä on edelleen kateissa. Nämä kaikki iskut on yhdistetty tavalla tai toisella Suomen vastarintaliikkeeseen. Tutkija Jussi Jalosen mukaan toiminta on muuttunut selvästi väkivaltaisemmaksi. Silloin kun he aloitti, niin se oli enemmänkin tämmöistä tarrojen liimailua ja muuta propagandistista toimintaa. Mutta nyt sitten on tosiaan tämmöisiä toimintoja, että ainakin liikkeen yksittäiset jäsenet tekee erilaisia iskuja. Liikkeen juuret löytyvät 90-luvun suomalaisista natsi-skinhead-ryhmistä, mutta nykytoiminta on kansainvälistä. Heillä on kyllä kohtalaisen tiiviit yhteydet tähän ruotsalaiseen emojärjestöön. Ja myöskin näitä italialaisia saksalaisia aateveljiä. Ja tosiaan 2011 syksyllähän he järjesti Helsingissä tämmöisen symposiumin, minne kutsuttiin vieraita Ruotsista, Italiasta ja Saksasta. Tämmöiset uusnatsien kokoontumisajot, mikä järjestettiin Suomen pääkaupungissa. Äärioikeisto on viime vuosina noussut voimakkaasti eri puolilla Eurooppaa. Nousussa on kuitenkin huomattava ainakin 2 erillistä kehitystä ja ryhmää. Ensimmäinen on tämmöinen perinteinen suorasukainen uusnatsismi ja tämmöinen katutason klassinen äärioikeistolainen toiminta, mikä on avoimesti ristiriidassa järjestäytyneen yhteiskunnan kanssa ja torjuu kaikenlaisen parlamentaarisen vaikuttamisen mahdollisuudet. Tämä vastarintaliike edustaa nimenomaan sitten sitä trendiä. Sitten toisena voi ottaa vaikka tämän vastajihadistisen toiminnan, mikä suuntautuu lähinnä sitten islaminuskoa vastaan, jossa nähdään muslimit tällaisena mahdollisena miehittäjänä ja vieraana uhkana, joka alistaa valtaansa koko Euroopan. Nämä toimijat yleensä on pystynyt saamaan äänensä kuuluville ihan maanosan parlamenteissa, myöskin Suomessa. Vasta jihadismi on noussut erityisesti 2000-luvulla ensin nettikirjoitteluna ja sitten poliittisena toimintana. Suomessa suuntausta edustavat erityisesti Suomen sisuryhmä ja perussuomalaisten niin sanotut halla-aholaiset. No jos puhutaan nyt vaikka jostain Suomen sisusta ja muista vastaavista toimijoista, niin hehän aikoinaan veti kyllä tämmöistä hyvin tiukkaa pesäeroa tällaisiin suoranaisiin uusnatseihin ja jossakin määrin heidän välillään oli jopa tämmöistä halveksuntaa. Erilaiset maahanmuuttokriittiset puolueet eri puolilla Eurooppaa kokoavat sisäänsä myös hyvin kiihkeitä ja rasistisia islamin vastustajia. Islamin vastainen liike ei kuitenkaan pääsääntöisesti ole kanavoitunut suoraksi väkivallaksi. No, mä nyt en oikein tiedä, että minkä ihmeen takia nämä liikkeen pääsääntöiset toimijat siirtyisivät mihinkään väkivaltaan. Ne eihän siinä mitään voita. Hehän istuu parlamenteissa. He pystyvät vaikuttamaan lainsäädäntöön. Ei siinä kannata mihinkään suoraan toimintaan ryhtyä. Mutta rajuimmillaan vastajihadistit ovat vakuuttuneita erilaisista salaliitoista koko Euroopan islamisoimiseksi ja täsmälleen samoista kirjoituksista ammensi harhansa myös Norjan massamurhaaja Anders Breivik. Ja esimerkiksi Kreikassa ja Unkarissa äärioikeisto on yhdistänyt parlamentaarisena puolueena toimimisen ja katuväkivallan. Se toisaalta kyllä sitten edellyttää sellaisia tietynlaisia yhteiskunnallisia olosuhteita, jollaisia mä nyt en kyllä tällä hetkellä oikein näe Suomessa mitenkään todennäköisenä.
Jyväskylän iskun jälkeen huomiota herätti myös ministeri Alexander Stubbin Twitter-kommentti, jossa hän kyseli, mitä eroa on äärioikeistolla ja äärivasemmistolla. Se on kyllä aika merkityllinen kysymys siinä mielessä, että totta kai jos puhutaan vaikkapa Euroopassa, millä tavalla militantti ja äärivasemmisto toimii, yleensähän siinä sitten on kyse vandalismista, ilkivallasta, massamielenosoituksista ja muusta vastaavasta. Siinä kohtaa, kun äärioikeisto lähtee kadulle, niin hän saattaa lähteä sillä mielellä, että siellä rikotaan oikeasti ihmisten päitä. Äärioikeistolainen väkivalta ei kuitenkaan ole vain iskuja poliittisten vastustajien kimppuun. Myös Suomessa niin sanotut viharikokset ovat poliisin tilastoissa nousussa. Esimerkiksi rasistisia pahoinpitelyitä poliisi kirjasi vuonna 2011 enemmän kuin koskaan aikaisemmin, 613 kappaletta. Jyväskylän puukkohyökkäys puhutti myös eilen lomalta palanneita kansanedustajia ja tämän jälkeen haastattelussa Juho Eerola ja Li Andersson. Vastenmielinen tapahtuma, sanalla sanoen. Olin kauhistunut, koska pitää voida keskustella myöskin vaikeista asioista ilman, että joku uhkaa sinun sananvapauttasi. Taisi olla 8. kerta, kun sama porukka tekee jotain väkivaltaista. Ja Suomessa on ollut 10 vuosia mahdollisuus tehdä politiikkaa ilman väkivaltaa ja nyt sitä on ilmennyt ja se huolestuttaa. No en ole kovin huolissani. Väkivalta usein liittyy ääriliikkeisiin, ovat ne sitten oikealla tai vasemmalla, mutta ne ovat meillä Suomessa onneksi marginaalisia. Vanhana poliisina, niin emme nyt näe tässä mitään niin ihmeellistä ja poikkeuksellista, että tämmöistä maailmaa on. Maailmaa mahtuu kaikenlaisia ihmisiä. Nyt on äärioikeisto, välillä se on äärivasemmisto, mikä syyllistyy tämmöisiin ylilyönteihin, mutta ne on hyvin marginaalisia joukkoja, mitkä niinku, mä en näe, että kun jos puhutaan ihan muutamista yksilöistä. Esimerkiksi tutkijoihin kohdistuneet uhkailut ovat johtaneet siitä, että moni ei halua tulla kasvonsa kanssa julkisuuteen, koska pelkäävät häirintää. Tämä on sellaista mielipiteiden vaientamista, johon pitää puuttua. Kyllä tämä nyt kertoo siitä, että tähän maahan on pesiytynyt tämmöinen porukka, joka tällaista toimintaa harrastaa, ja nyt se pitäisi vaan päättäväisesti lopettaa, että tämän tyyppisiä tilanteita vartenhan on viranomaisille annettu valtuuksia ja voimavaroja, ja nyt tämä pitäisi päättävästi kitkeä ennen kuin tämä tästä lähtee leviämään. Ja miten äärivasemmisto tähän liittyy nyt? Ei ylipäätänsä ääriliikkeet. On, siis meillä nyt vaan Suomessa on äärivasemmisto ja äärioikeisto, mitkä on ollut. Että äärivasemmisto on tässä ollut näissä mielenosoituksissa ja näissä heitellyt pulloja ja käyttänyt väkivaltaa esimerkiksi viranomaisia vastaan ja tuhonnut omaisuutta ja muuta. Että kuuluuko esimerkiksi tämä Dan Koivulaakso ja Li Andersson mielestänne äärivasemmisto? No, nykyään he on molemmat edustaa demokraattisia. Mun tietääkseni he ei ole syyllistynyt mihinkään tämmöisiin ääriliiketekoihin. Mä kaipaisin kyllä itse asiassa perussuomalaisten johtajien selkeätä väkivallan täydellistä kieltämistä taas kerran. Perussuomalaisissa on monenmoista henkilöä, mutta jotkut heistä ehkä eivät ymmärrä sanojensa merkitystä. He myötäilevät eivätkä tuomitse väkivaltaa. Keihin nyt tällä viittaatte? No minä viittaan esimerkiksi Eerolaan. Se tapa, hänhän myötäili väkivallan tekijöitä, että teidän olisi pitänyt tehdä tällä tavalla, jotta olisitte päässeet häiritsemään sitä tilaisuutta. Tervetuloa A-studioon vasemmistonuorten Li Andersson ja perussuomalaisten Juho Eerola. Te olette täällä sen takia, että Li Andersson, olette yksi kirjan kirjoittajista, jota viime viikolla Jyväskylässä esiteltiin, ja olitte itse siellä paikalla, ja Juho Eerola, te aika pian sen Jyväskylän tapauksen jälkeen epäilitte, että kyseessä saattaa olla jopa mainostemppu. Nyt on puhuttu paljon äärioikeistosta ja äärivasemmistosta, niin annan teille tehtävän. Asettakaa toisenne, teillä on siinä kynät, asettakaa toisenne tälle janalle. Täällä on äärivasemmisto, täällä on äärioikeisto ja tässä keskellä on tietysti poliittinen keskusta. Eli Juho Eerola, mihin asettaisitte Li Anderssonin tällä janalla ja voitte samalla aikaa piirtää tämä pienet ruksit. Kirjoittakaa vaikka L sinne kohtaan, mihin Li Andersson, kuvaa ei tarvitse piirtää. Ja Juho Eerola sinne, mihin Juho Eerolan asettaisitte. No niin, tässä nyt nähdään, eli Li Andersson aika tuolla ääressä, mutta ei ihan ääressä. Ja Juho Eerola aika ääressä, mutta ei ihan ääressä. Voitteko perustella näitä valintoja? Miksi asetatte Li Anderssonin vasemmistonuorten puheenjohtajan aika lailla tänne äärivasemmiston alle?
No, Li Anderssonhan on Vasemmistoliiton jäsen ja kaupungin valtuutettu ja vasemmiston nuorten puheenjohtaja. Ja Vasemmistoliitto on meidän parlamentissakin se kaikkein eniten vasemmalla oleva puolue, niin silloin on ihan luonnollista, että hän on asetettuna tuonne. Ei siinä sen enempää tarvita. Tämän enempää hän ei ole äärimmässä. Li Andersson, miksi Juho Eerola asettuu tuonne, mihin asetitte hänet? Niin, no tämä äärioikeisto on tietty määrittelykysymys, niin kuin me kuultiin äsken, ja Juhokin toimii tietty parlamentissa ja parlamentaarisen keinoin. Mutta jos nyt katsoo sun ulostuloja esimerkiksi, niin mun mielestä ne kyllä aika selkeästi ovat aika samanlaisia kuin mitä kuultiin vastajihad liikkeestä, mitä tulee esimerkiksi islamiin. Eli siinä mielessä kyllä niin kuin kauempana tuohon äärioikeiston suuntaan mun mielestä on myös käsittänyt, että olet julkisesti sanonut olisi viehtynyt fasismista ja erityisesti Mussolinin talouspolitiikasta, ja kun myös nyt on vähän kyseenalainen ehkä kannanotto kansanedustajalle. Eli kun arvostelen esimerkiksi islamilaista terrorismia niin, ja tuomitsen tämän väkivallan, kun äsken Astrid Thorskin tuolla pyysi minua tuomitsemaan väkivallan, tehdään se nyt, tuomitsen hyvin selkeästi kaiken poliittisen väkivallan, tuomitsen myös tällaisen uskonnollisen väkivallan, ja tämä on katsottu, että arvostelen silloin islamia, niin onko se sitten merkki äärioikeistosta? Ei tietenkään, siis mä en puhu siitä, että millä tavalla olet käsitellyt islamilaista terrorismia, vaan islamia ylipäätään ja muslimimaahanmuuttajia. Mutta sitten mitä tulee tähän Jyväskylän tapahtumaan, niin mun mielestä ongelma siinä oli nimenomaan se, että sinä pyrit vähättelemään sitä, mitä siellä Jyväskylässä tapahtui. Ja STT:llä antamassa lausunnossa jopa vihjailit, että oltaisiin itse järjestänyt sitä tapahtumaa, eikä kuin mainostemppuna ja viittasit Mainilan laukauksiin. Joo. Mutta se on myöskin, kun meillä on selkeästi tämmöinen tilanne. Juho Eerolalle tilaisuus vastaan, niin tosiaan miksi teidän ensireaktionne ei ollut tuomita tätä iskua, vaan antaa vihaileviä kommentteja siitä, että ei olisi kannattanut mennä sen näköisenä tilaisuuteen, ja sitten esititte myöskin epäilyn siitä, että tämä on siis kyllä siinä samassa ketjussa on hyvin selkeästi minun toimestani tuomittu tämä teko. Mutta ensireaktionne? Ensireaktio heti siihen perään oli myöskin tuomita tämä, ja missään vaiheessa en ole käyttänyt, että tämä on ollut järjestetty mainostemppu, mutta sen olen todennut, että tämä on todella hyvää mainosta tälle kirjalle. Jos ei tuota puukotusta ja tuota älytöntä väkivallan tekoa siellä olisi ollut, niin ei me tässä nyt istuttaisi ja keskusteltaisi. Kyllä tämä kirja on tässä saanut. Mutta me emme täällä mainosta ole kuitenkaan mainostamassa tätä kirjaa, vaan puhumassa nyt äärilinkkeestä. Tämä ei ole suinkaan mainos, en sano ihmiselle, että nyt ostakaa. Me puhumme tästä kirjasta, tämän kirjan tapahtumista, mitä tapahtui Jyväskylässä. Kuitenkin Astrid Thorskin tuossa oli sitä mieltä, että te olette myötäillyt näitä ihmisiä, niin eikö silloin teillä herää se kysymys, että olisiko pitänyt reagoida toisin, jotta ihmisille olisi jäänyt se mielikuva, että olette tuominnut väkivallan? Täytyy pahoitella, jos Facebook-kommenttini ovat olleet monitulkintaisia, mutta tehdään se nyt täysin selväksi, että tuomitsen kaiken näköisen poliittisen väkivallan niin oikealla kädellä tehdyn puukotuksen kuin vasemmalla kädelläkin tehdyn puukotuksen. Ja tässä tapauksessa niin täytyy kyllä ihmetellä sitä, että kun Li Andersson esimerkiksi heti tuoreeltaan 30. päivä tammikuuta antoi lausunnon, että tällainen oli odotettavissa, niin jos tämmöinen oli odotettavissa, niin miksi ei oltu hankittu paikalle järjestyksenvalvojakortin omaavia henkilöitä, joiden ensimmäinen ohje on se, että ei pidä provosoida. Päinvastoin sinne oli hankittu tällaisia militantteja anarkisteja, joiden hallusta on sitten myöhemmin löytynyt teleskooppipamppua, teräasetta, täysin laittomia aseita, mitä kukaan oikea järjestyksenvalvoja missään yhteydessä saisi käyttää eikä kantaa mukana. On täysin tuomittavaa, että on varauduttu tällä tavoin. Me emme tällä hetkellä pysty menemään vielä yksityiskohtaisesti siihen Jyväskylän tapahtumiin, kuka teki mitäkin. Ei ollut järjestyksenvalvoja, mutta Li Andersson ei ollut myöskään järjestämässä tätä tilaisuutta, vaan olitte siellä sisäpuolella. Haluan kysyä kuitenkin, että minkälainen vastakkainasettelu tässä on nyt perussuomalaisten ja vasemmistoliiton, vasemmistonuorten välillä. Tässä kirjassakin kirjoitatte, että perussuomalaiset syyttää vasemmistolaisia isänmaan ja läntisen maailman pettämisestä. No kyllä, se on ollut sellainen viesti, mikä on tullut tässä nimenomaan Eerolan ja muidenkin kirjoituksia lukea, niin kyllä sellainen viesti on ollut aika selkeä. Liittyy ehkä osittain myöskin näihin vastajihadistien tai ajatusmaailmaan siitä, että myöskin ne tahot ja poliittiset toimijat, jotka puolustavat siirtolaisia ja puolustavat siirtolaisten oikeuksia, suhtautuvat positiivisesti maahanmuuttoon. Niitä kritisoidaan tästä kannasta ja sitä kautta nähdään myöskin toimijana, joka jollain tavalla sitten edesauttaa tätä meidän kansakunnan rappiotilaa. Tai mitä mieltä olette?
ovatko vasemmisto nuoret tai vasemmistoliitto edesauttamassa kansakunnan rappiotilaa? No näin pitkälti en lähtisi väittämään, mutta kyllä minä olin pettynyt tosiaan siihen, että kun näitä kirjan markkinointitilaisuuksia on järjestetty, niin sinne ei ole esimerkiksi kutsuttu meitä, jotka on siellä kirjassa mainittuina. Nyt sain kuulla, että Kotkassa paikalliset vasemmisto nuoret ovat järjestämässä vastaavanlaisen tilaisuuden ja sinne on nyt minut kutsuttu puhumaan ja oikein mielelläni menen, että tämän kaltaista vastavuoroista keskustelua kaivattaisiin sekä perussuomalaisten että vasemmistoliiton taholta. Tämmöinen vastakkainasettelu, mikä sitten pahimmillaan johtaa, olkoonkin, että siellä ei ole ollut meidän kummankaan puolueiden välttämättä jäseniä kahakoimassa, niin siitä pitää sanoutua irti. Ja tämmöinen vuoropuhelu, missä me kutsutaan molemmat keskustelemaan, jossa voidaan molemmat tuoda esille näitä omia näkökantojamme, liittyen nyt esimerkiksi vaikka maahanmuuttoon, niin se auttaa ja edesauttaa tätä tilannetta, että se ei eskaloituisi tälle asteelle. Puhutaan vielä tästä äärioikeiston toiminnasta. Tuossa jutussa kuultiin, että se on organisoitunutta, että iskuja on ollut viime vuosina. Tänään entinen oikeusministeri vihreiden Tuija Brax sanoi, että supo vähättelee äärioikeiston toimintaa. Mitä mieltä te olette? No kyllä minun näkökulmani on se, että tämä äärioikeisto on hyvin marginaalinen. Olkoonkin, että nyt on olemassa tällainen yksi järjestäytynyt liike, mutta se koostuu todennäköisesti 10-20 henkilöstä. Sekin on jo liikaa, ei tarvita sen enempää ollenkaan, mutta että ihan vastavuoroisesti toivoisin, että käsiteltäisiin myöskin näitä vasemmistoanarkistien iskuja, mitä 2011 esimerkiksi oli hyvin paljon poliisia vastaan. Mitä mieltä olette, Li Andersson? No, kyllä mä olen osittain Braxin kanssa samaa mieltä ja musta on myöskin aika huolestuttavaa, että se istuu siis kansanedustaja, joka myös on valmis vähättelemään sitä, mitä äärioikeiston muodostama uhkaa, ja Jyväskylässä tapahtui. Et se, mitä siihen pohjimmilta oli kyse, oli kuitenkin hyökkäys meidän sananvapautta ja poliittista toimintavapautta kohtaan. Ja se on kyllä asia, joka pitäisi huolettaa ihan jokainen ihminen, joka kannattaa demokratiaa ja parlamentarismia Suomessa. Kyllä se minua huolettaakin. Tämä tilanne, missä me ollaan, on kuitenkin sellainen, missä meillä on tiedossa oleva järjestäytynyt kansallissosialistinen liike Suomessa. Ja ne on syyllistynyt useampiin väkivaltatekoihin, niin kuin kuultiin tässä insertissä aikaisemmin, ja myöskin osoittanut, että he ovat valmiita hyökkäämään tämän tyyppisiin tilaisuuksiin, mitä esimerkiksi kirjaston kaltaisessa tilassa järjestetään. Totta kai voidaan sitten sanoa, että miksi ei ollut järjestys tai kortillisia järjestyksen valvoja paikan päällä ynnä muuta, mutta se, että tiedostetaan, että uhka on olemassa, on ihan aivan jotain muuta kuin se, että luullaan, että yhteydenotto on mahdollinen. Siinä tapauksessa tilaisuus olisi tietenkin peruttu. Mutta mä oon toiminut siis kansalaisjärjestöissä 15-vuotiaasta asti, ja mä en muista järjestäneeni yhtäkään keskustelutilaisuutta, varsinkaan kirjastossa, jossa mulle olisi tullut mielenkään niin kuin maksaa järjestyksen valvojille, kortillisille siitä, että ne tulee sinne turvaamaan mun turvallisuutta. Mutta kuitenkin paikalla oli vasemmistoanarkisteja, jotka olivat varustautuneita asein. Heitä oli pyydetty paikalla. Tuossa jutussa myös sanottiin, että te olette halla-aholainen ja olette kuulunut aikaisemmin tähän Suomen sisujärjestöön, jonka myös suojelupoliisi on määritellyt äärijärjestöksi. Niin miten te kuvailisitte omaa suhtautumistanne muslimeihin? No muslim on islamin uskonnon harjoittaja ja siinä ei sinänsä me olen avoin kaikenlaisille uskonnoille. Nyt täytyy muistaa kuitenkin, että islamin usko on tänä päivänä, se on myös poliittinen liike. Se ei ole pelkästään, se on yhteiskunnallinen liike myös, se ei ole pelkästään uskonto. Ja siihen liittyy myös Europolin tilastoja, jos katsotaan, niin sieltä löytyy myös tämän tyyppistä terroria. Löytyy vasemmistolaista terroria, löytyy paljon enemmän kuin esimerkiksi oikeistolaisten iskoja. Toivoisin, että kun te kirjoitatte näitä kirjoja, käsittelisitte myöskin näitä muita ääriliikkeitä, joita on olemassa. Ei pelkästään, en halua vähätellä äärioikeiston muodostamaa uhkaa, mutta se on kuitenkin näistä, jos puhutaan islamilaisesta terrorista tai vasemmistolaisesta anarkismista, niin se on vähemmistö. Tällä hetkellä Suomessa ei vielä islamilaista terrorismia ole näkynyt. No niin, esimerkiksi somalit olivat keränneet rahaa tälle Al-Shabaab-liikkeelle. Jos puhutaan Suomesta, niin me joudumme ikävä kyllä lopettamaan tämän keskustelun. Toivon, että se teidän Kotkan tilaisuutenne järjestyy, ja me toivomme, että olemme siellä paikalla myös. Kiitos siellä oikein paljon. Siellä ei kunnon kunnia päähän potkasta. Myös piirtäjämme Jarla kommentoi suomalaista äärioikeistoa ja sen tutkijoita.